päälle. Laitetaan, katsokko hieno. Katsokko hieno. Jehu, tule tänne, tule. Tule tänne, sit saat. No, Jehu, hyvä poika. Jehu, kultapieni. Jehu, tuppas tänne. Hei, täällä saat. Jehu, tule tänne, tule. Tule tänne, no niin. Nyt panna. Sulla on niin paksu kaula, kuules nyt laihdutus kuulille jätkä. Näkyykö tuo tänne näkyy tosi joo. No niin. Pättän alta vielä tarjosi. No niin. Liikuttava. No niin, Jehu. Hienoa. Hyvä, Jehu, tuli tänne. Hyvä. Nyt sä oot ihan mun hauva. Palkinto. Nyt sä oot mun hauva. Hienoa. Hienoa. Pääset eduskuntaan. Hyvä Jehu. Hyvä. No niin.